hyvät huomenet. Se olisi maanantai. Alkava viikko. Tuo taas uusia juttuja. Jokohan se nyt se kevät alkaisi koittamaan. Tänään pitäisi tulla lämmin päivä nimittäin. Seurataan tilannetta. Kevään ensi kukkanen. Nyt ollaan kuulkaas Lahden keskustassa täällä ja mä ajattelin mennä käymään tuolla levykauppa X:ssä ostamassa vähän musiikkia. Mä katsoin, että siellä on Petso Boys siellä levy ja monta kappaletta, niin täytyy vähän Petso Boys käydä katsomassa ja sitten sit voisi ostaa jotain sellaista Italo-diskoa. Katsotaas mitä sieltä löytyy. Tää on kyllä jännittävää, että löytyykö sieltä tollasta musiikkia kuin Petso Boys. Eihän sit koskaan tiedä, vaikka mieli muuttuu matkan varrella, kun levyjä on paljon, et tiedä mitä sieltä tarttuu käteen. Rahaa nyt ei oo taaskaan montaa kymppiä, mutta yhden levyn meinasin nostaa ainakin. Jonkun semmosen niinku yksi tyyppi sanoi, että kaksi kumihuulta hyppii siinä ja huutaa ukkala pukka, ukkala pukka. Että tällaista musiikkia ei pitäisi kuunnella. Mutta kyllä se on hyvää musiikkia, kuulkaa se ukkala pukka musiikkia. Näin. Mennään katsoa muuten, mitä sieltä löytyy. Se voi olla kyllä, että ehkä sieltä ei Petso Boysia nyt sitten kuitenkaan tule. Katsotaan, kun en tiedä vielä, mikä kuulostaa hyvältä. Näettekö te, tänne alkaa pikkuhiljaa kesä tulemaan. Nythän voisi tulla vielä jonkunnäköinen takatalvi. Isompi takatalvi voisi tulla tänne ja näin. Mutta kyllä tämä niinku lupaavalta alkaa näyttämään kyllä tämä kesän muodostuminen. Sehän tulee pikkuhiljaa tänne. Ja kyllä tämä Aleksi saisi olla kaksisuuntainen. Tämä olisi mun mielestä paljon jouhelampaa. Eikö tämä ennen? On ollut ennen jo. Ollut monta muutakin. Tässä on taas tämä mielenosoittaja. Tämä on kyllä ahkera ollut tässä kohtaa. Mukava kaveri, vaikka en mä nyt kieltä osaankaan. Ainakin se on uppoutunut omalle aatteelle, niin kuin pitää ollakin. Jos joku aate on lähellä sydäntä, niin sitä pitää vaalia ja sillä pitää mennä. Mun mielestä se levykauppa X on tossa jossain. Käydään katsomassa. Täältähän se löytyy, se levykauppa X. Mennään katsomaan, mitä täältä. Onkohan se auki? Toivottavasti se on auki. Käydään katsomassa. Niin jumalauta, tänään on maanantai. On tää kyllä nyt suuresti ahistaa, kun mä tulin tänne asti. Maanantaina kiinni. Mikä tää tällään meininki? Mennään sitten vaihtariin seuraavaksi. Se aukeaa meinaa 12, 19 minuuttia. Lähetäs tänne notkupa. Käydään täällä notkumassa jos tää vaikka aukenisi. Arkkisin 12-17. Olisiko auki jo? Ei jumalauta, vain käteinen, ei korttimaksu. No, mä ymmärrän kyllä senkin. Täytyy lähteä hakemaan rahaa. No niin, siinähän on pitäjäkin. On se saatana sama jätkä. Sama jätkä kuin 30 vuotta sitten. Ellei peräti 40 vuotta sitten. On. Nyt tää on rokkimies.
Löytyykö sulta remua Aaltosta? Löytyy. Hyvä. Mä haluun remun levyn sieltä 80-luvun puolelta. Nyt sitä kyllä saa. Katsotaan mitä sulta löytyy. No, kattokaa niin. Nyt mikä vaihtarista löytyi siis. Ja hinta on, tässä kohtaa voi sanoa, että se on vain toi, koska näitä ei nyt kävele ihan jatkuvasti vastaan. Tässä on nyt se paljon puhuttu Pet Shop Boysin levy, mitä mä lähdin ihmiset etsimään. Saattoi tulla yllätyksen, että tulikin tällainen levy. No niin, yksi levy löytyi vaihtarista, käykää Hämeenkadulla. Täältä löytyy aika paljon kaiken näköistä. Sellaisia levyjä, mitä ei nyt ihan joka päivä vastaan tule. Tai ei nää nyt mitään keräilyharvinaisuuksia ole, mitä mä tässä metsästän. Mut siis semmosia levyjä kuitenkin, ettei niitä nyt ihan mistään heti löydy. Kaveri on, onko se 40 vuotta vetänyt tätä hommaa? Kiitoksia paljon. Se olisi pitänyt joskus silloin aikoinaan keräillä noit levyjä. Mä veikkaan, että tänä päivänä tästä populaarimusiikista niin ei tuu ikinä mitään keräilyharvinaisuuksia. Ne on varmaan jotain underground juttuja, mistä saattaa ehkä tulla. Mut se ei pyöri missään Radio Novalla tai missään tällaisessa paikassa. Mut joo, täytyy nyt katella noita vanhoja klassikoita talteen. Nämä on nimittäin oikeasti sellaisia juttuja, että hyllystä löytyy aina näille tilaa. Täytyy ruveta ahkerammin kiertelemään nyt noita tollasia, mitä nämä nyt on, nämä divarit ja levykaupat, ja toi vaihtari on hyvä paikka. Se on osoittautunut niin monessa kohtaa hyväksi systeemissä. Tän näköinen on muuten sitten poliisiauton sisusta. Tällä. Mielenkiintoisia laitteita täällä. Pitäis päästä kattelemaan tarkemmin. Ei ollut edes antennia tossa poliisiautossa, kun kattelin tästä ylhäällä. Mietin vaan oikeasti taas, että miten nämä päättäjät voi tulleen, tai kuka nyt päättää noista asioista, niin sit kun mennään vähän syrjempää, niin eipä toimi. Kyllä sen näkee, että joka paikassa on vaan menty ihan hunnikolle. Ennen oli kaikki paremmin. Myös tuolla viranomaistehtävissä. Täällä nyt ne, ketkä niitä hankintoja ja päätöksiä teki, ne tiesi sen tekniikan, miten se toimii. Nykyään vaan tuntuu, että sieltä mistä aita on matori, niin silleen mennään. Kiitos Jeesus ruoasta. Amen. Heikottaa. Kiitos rakas seurasta. Kiitos ruoasta. Amen.